Planeettani tuhosta on kulunut tänään 4 vuotta. Ruokavarastoni ovat tyhjät ja lajitoverini tekevät kuolemaa. Jos en pian löydä uutta asuinplaneettaa, niin... Voiko tää olla? Voiko tää olla? Ilmaa voi hengittää, kasveja ja eläimiä voi kasvattaa ja ilmasto on optimaalinen. Tää on se! Tää on meidän uusi planeetta! Hei! Hei tyypit! Tyypit! Mä löysin sen! Mä löysin meille uuden kodin! Mä löysin meille uuden planeetan! Yes! Ai että mä oon hyvä! Mitä? Onks täällä jopa älyllistä elämää? Voi juku, mä en malta odottaa, että me päästään asuun täydellisessä harmoniassa yhdessä! Onkohan nää keksinyt jo kvanttimatkustuksen madonreikien läpi? Ai että, näillä on varmasti niin paljon opetettavaa meidän lajille! Ai että! Katsotaan millaista porukkaa meillä on vastassa. Ja käy! Congratulations, Mr. President. No mitä hän vielä? The cactus munch. Ah! Ah! Sori kaverit. Taitaa tulla meille sukupuutto.